Tää EP käytännössä niin se voisi tiivistää siihen, että se on yksi semmoinen iso tarina. Ja se tarina, niin nämä kaikki biisit omalla tavallaan katsotaan elämää semmosesta sen pohjalta, että mitä vanhemmat on, mitä ystävät on, tällainen poispäin. Ja siitä sitten kun kasvetaan ja näin poispäin, niin aletaan ymmärtää asioita ja mitä sitten se kukin omalla kohdallaan tuo mukaan. No niin kuin sanoin, niin tosissaan se pohjautuu hyvin pitkälti omaan elämään. Mutta tietysti se on kirjoitettu myös sillä tavalla, että siitä pystyy ihan varmasti jokainen ammentaa omaa elämääsi ja omiin kokemuksiisi. Mutta se, että yleisesti ottaen niin aika semmoisessa synkissä tunnelmissa mennään pitkälti. Sen voi löytää, YouTubeen tulee albumi kokonaan, ihan täysin ilmainen. Ja sitten tulee SoundCloudiin, tulee Bandcampiin. Aina on ollut vähän semmoinen vaikeeta ollut niin sopeutua semmoisiin niin sanottuihin kulttuurillisiin normeihin ja tavallaan niin se tuli vähän siitä, että koska pitkälti paljon niin musiikkia ja ylipäätänsä kaikessa niin taiteessa ja sosiaalisessa mediassa niin on semmoinen, no sanotaan nyt, että poliittinen korrektius, että koitetaan olla loukkaamatta ketään ja koitetaan sanoa asiat mahdollisimman neutraalisti, mutta tietyn pisteen jälkeen niin se on aika turhaa loppupeleissä, että vaikka koitetaan niin sanoa asiat tietyllä tavalla ja mutta sitten kuitenkin niin koko idea tälle oli oikeastaan se, että sanotaan asiat niin kuin ne on ilman sen enempää kaunistelematta. Tietysti paljon kielikuvia ja mielikuvia ja tämmöisiä on käytetty niin kuin maustamaan. Ottaa niitä semmoisia epämukavia asioita, joita ihmiset ei välttämättä halua kohdata itsensä kanssa, mutta tuodaan ne kuitenkin niin kuin esille ja kukin sitten on itse vastuussa siitä, että mitä sitä tiedolla tekee. Tää on pitkälti niin kuin, mitä tulee kitarat, bassot, laulut, tämmöiset näin, niin ne on pitkälti toteutettu ihan kotioloissa, hyvinkin vaatimattomissa oloissa, joka sitten taas puolestaan tuo sen puolen, että massatuotetaan musiikkia, mutta sitten loppujen lopuksi yritetään tehdä jotain tiettyä ja sitten kuitenkin päädytään siihen, että kaikki kuulostaa samalta ja vaikka sitten oltaisikin tehty kalliilla. Kaikki muut itse on soittanut sitten just niinku rumpujen puolesta, niin siinä tuli se kynnyskysymys oli itsellä, että haluanko ohjelmoida jotkut rummut tai sitten mikä se alkuperäinen on, että soittaa helvetin paskalla kiipparilla. Semmoset hyvinkin tietysti omalla tavallaan, mutta sitten taas niin olisiko se palvellut sitä kokonaiskuvaa, niin en mä tiedä. Sitten kysyin tai tapasin tuossa joku aika takaisin sitten niin tämän autorin Enceladuksen ja kyselin sitä häntä mukaan ja hän sitten innostui heti siitä, että joo, et ei mitään, että lähdetään vaan tekemään ja otettiin siinä sitten viikonloppu ja vedettiin 4 biisiä purkkiin. No se ei oo sinänsä mun paikkani sanoa sitä asiaa, että
musiikissa ja ylipäätänsä missä tahansa taiteessa, niin siinä on aina kyse siitä, että ei ole kyse siitä, että mitä sä itse tuotat ja kenelle sä sitä teet, vaan kyse on aina siitä, että kuka sen pariin eksyy ja kuka sitä nauttii. Että se on aika semmoinen niin kuin monipuolinen ja dynaaminen EP. Miten se nyt sitten? Naurava mies. Naurava Mustissa mies. maaleissa. Mustissa maaleissa, joo. No, niin kuin tuossa sanoin aikaisemminkin tuli, niin pitkälti itse on se isoin takapiru näissä, että hyvin pitkälti sieltä omasta elämästä ja omista jutuista tämä asia tulee, mutta sitten just se, että se on kuitenkin niin kuin tehty sillä pohjalla, että jokaisessa meissä itsessään on se oma pieni saatana sisällä, jos nyt näin haluaa. Joka on nytkö se on niinku päästetty valloille? Niin, että siinä tänne on tarkoitus niinku, että viedä sen ison matkan läpi ja tavallaan kaivaa se puoli jokaisesta itsestään. Ja kai se vähän molemmin päin siinä mielessä menee, että tietysti se lähtökohta on se, että tekee sitä oman sen niin kuin, miksi sitä nyt sitten haluaa kutsua, semmoisen niin kuin oman itseilmaisun ja semmoisen omaa niin kuin hengen tuotettaan tavallaan. Sitä, että se on vaan semmoista, mitä ei niin kuin pysty rahalla mittaamaan tavallaan, että se on enemmän sitä henkistä mielihyvää ja semmoista. Mut mitä tulee niinku tämmöiseen niinku keikkailuun ja se, että tietysti, että itsekseen tekee, niin se on sitä aina järjestelykysymys. Se tietysti, että ei sekään ole poissuljettu mahdollisuus, mutta se, että kyllä niinku jatkoa tulee. Tämänkin on tarkoitus ehkä vähän repiä sitä kuulijaa sieltä omilta mukavuusalueilta pois ja laittaa miettimään, laittaa pohtimaan asioita. Niin se on varmaan se, mikä tällä on niin ajatuksena. Taide on aina vähän semmoista, että se on omalla tavallaan hyvinkin hektistä, mutta se, että millä asenteella sitä sitten lähtee tekemään, niin se on sitten aina vähän yksilökohtaisesti tietysti, mutta omalla kohdalla, niin jos sitä musiikkia ja ylipäätänsä tämmöistä niin oman itsensä ilmaisua ei saisi tehdä, niin mikä se mun tarkoitus täällä sitten on. Että kyllä se on semmoinen omalla tavalla se elämäntyö, että saa tehtyä sitä, saa tuotua sitä ja ehkä sitten joku löytää siitä jotain, niin siinä kohtaa on jo tehtävässä tehnyt, jos siitä joku oikeasti niin onnistuu löytämään itselleen se jotain, niin kyllä se on enemmän semmoinen niin kuin elämänkutsumus.